Ari Koponen, hei, sä tuossa aiemmissa haastattelussa jo sanoit, että sä et ole mielestäsi tehnyt mitään väärää, mutta minkä takia sä pyysit anteeksi? Miksi sä uskot, että esitutkintakynnys on kuitenkin ylittänyt? Niin, pyysin anteeksi näiltä ihmisiltä, ketkä on pyytänyt multa apua ja en ole heidän apuaan pystynyt sitten, en ole pystynyt auttamaan heitä tässä asiassa tämän asian takia. Eli sen takia pyysin anteeksi. Sä koet kuitenkin, että sä et ole mitään väärää tehnyt. Kyllä. Miten sä aiot todistaa poliisin esimerkiksi tutkinnassa tämän, kun on kysymys jostain lahjakorteista tällaisista, mistä niin varmaan nyt hirveästi tositteita löytymään? Kyllä, noista yhdistyksen ostamista tositteista tai kuitista lahjakorteista löytyy tositteita, eli niissä on henkilön nimi tai henkilön osoite tai molemmat, ja niistä saa selville asioita. Miten sä esimerkiksi Hesarin artikkelissa aika kuuluisesti siteerattiin, että 2015 sanoit, että sä et ole keräämässä rahaa millekään separeille, vaan itsellesi. Mm. Miksi sä näin sanoit ja oot sä muuttunut ihmisenä sen jälkeen? Varmasti on muuttunut ihmisenä ja koko ajan muuttuu varmasti, kun elämä menee eteenpäin. Ja kyllä tämä nyt mun mielestä, sehän oli sarkasmia, niin kuin aikaisemmin sanonut, ja kyllähän tässä niin kuin tämän, mitä ollaan kuultu tässä, että mihin varoja on mennyt, niin kyllä se nyt alkaa näyttää siltä ehkä enemmän kuin sitten se sama lainaus siinä kyseisen jutun yhteydessä, niin siinähän se näyttää totta kai todella pahalta. Sun kielenkäyttö muutenkin on ollut aika värikästä. Tuossa esimerkiksi tilaisuudessa sä mainitsit, että sä et ole näitä yhtymävaroja tai lahjoitusvaroja käyttänyt huorissa käyntiin, mutta sä oot yksityisviesteissä kuitenkin levellyt käyneensä huorissa. Pitääkö nämä paikkansa vai onko nämä ihan vain heittoja? No kyllä, noin on sitä sarkasmia ja heittoja. Minkä takia perheen isä esimerkiksi leveilee harrastaneensa seksiä Janni Hussin kanssa, jos ei se pidä paikkansa? Sarkasmia. Kaiken tämän kohun jälkeen, niin minkä takia se meinaat vielä jatkaa hyvän tekeväisyystyötä? Sen takia, että tälläkin hetkellä avunpyyntöjä tulee jatkuvasti ja ne on kumminkin pääosassa tässä ne avun saajat, eli heidän eteen, että ei tätä muille tehdä. Entä sitten, jos tulee mahdolliset syytteet, niin harkitset sä asiaa uudestaan? No se on tulevaisuuden asia, että poliisi tutkii ja mennään asiassa eteenpäin, katsotaan. Miten, onko sulla tapana käydä maksullisissa naisissa yleensä, kun sä siltä otit sen tuolla esille? Tuo nyt on mun mielestä aika ikävä kysymys tämmöisessä, mutta ei ole. Miten sun oma perheessä on näihin suhtautunut? Sä oot kuitenkin perheen isän. Siellä on täysi tuki ja se on tosi tärkeä ollut tässä tämmöisenä aikoina, että siellä on niillä tärkeimmillä ihmisillä, niin on se täysi tuki. Miten tästä eteenpäin, että sä aiot tehdä toisin ja suunnittelet? No, niin kuin tuossa tuli esiin, niin parantavia toimenpiteitä on ehdotettu ja niitä pistetään käytäntöön ja mennään eteenpäin. Kuinka monta rikosilmoitusta käytännössä tehnyt näistä väitteistä, niin kuin mitä tuossa sanoit jo, että taito tutkintapintaa poliisille? Siitä Helsingin Sanomista. Ja enemmän on tulossa, kuinka monta? On hyvin mahdollista. Poliisit ei ole vielä kuullut sua itseään kuitenkaan. Ei ole.